Näin käytät Opeforumin Wiki-työkalua. Wiki-työkalun käyttö ei varmastikaan ole ihan selvää, jollet ole jo tottunut käyttämään jotakin toista Drupal-pohjaista foorumia. Wiki-työkalun idea on, että yksittäiset tekstit ovat sivuja ja ne muodostavat yhdessä kirjoja. Tässä esimerkissä foorumin inforyhmän wiki näyttää wikin perusmuodon. Olemme ryhmässä foorumin info, menemme wikiin ja oikeassa reunassa näkyy kaksi wikikirjaa, foorumin ohjeet ja foorumin perustiedot. Kun klikkaan foorumin ohjeita, näen, että siellä on kaksi dokumenttia, foorumin rakenne sekä kirjautuminen ja profiilitiedot. Napsautan uudelleen wikityökalua, jotta pääsen wikin päätasolle. Siellä on myös kirja foorumin perustiedot. Siihen on tallennettu kaksi dokumenttia, foorumin käyttöehdot ja foorumin taustatiedot. Samalla tavoin voit luoda omaan ryhmäsi wikin. Esimerkkinä tässä tapauksessa mallihanke ja sen wiki. Eli mene omaan ryhmääsi ja valitse wikityökalu. Aloita luomalla uusi kirja painikkeella lisää kirjan sivu. Tässä esimerkissä luodaan kokonaisuus nimeltä hankkeen perustiedot. Sisältökenttään lyhyt kuvaus, mitä tämän kokonaisuuden sisällä olevat dokumentit pitävät sisällään. Ja oleellinen kohta, kirjan hierarkia. Kun siis ei ole yhtään kirjaa olemassa, luodaan ikään kuin sen kirjan kannet, niin kohtaan kirja jätetään vaihtoehto luo uusi kirja. Paino pidetään nollassa. Jos painoa muutetaan, jos sitä kasvatetaan, nousee tämä wiki-listassa muiden edelle. Lopuksi tallenna. Nyt voit luoda wikidokumentin, esimerkiksi hankekuvaus. Uusi wikidokumentti luodaan samalla painikkeella lisää kirjan sivu. Ja oleellinen ero äskeiseen. Kun äsken luotiin se varsinainen kirja, niin nyt luodaan dokumentti sinne wikikirjan sisälle. Ja täällä onkin valmiiksi tarjolla kohdassa kirja, hankkeen perustiedot. Kun siis haluamme alisteisen kohdan tuonne hankkeen perustietojen sisälle, valitsemme sen. Ja tallennamme. Näin. Mallihankkeessa on nyt wiki, kirjan nimeltään hankkeen perustiedot, ja siellä on dokumentti hankekuvaus.